Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo kertoi Ylen Ykkösaamussa, että haluaisi nostaa Suomen suosta laajentamalla maksutonta varhaiskasvatusta. Hintalappu tälle uudistukselle olisi 70 miljoonaa euroa, ja ilmeisesti sellaisiin menonlisäyksiin on kuin onkin varaa, vaikka Orpo kuitenkin suoraselkäisesti muistuttaa samassa haastattelussa, että velkaantuvassa kansantaloudessa ei ole mitään jakovaraa. Heitetään siihen vielä se kokoomuksenkin vaatima harrastustakuu kaupantekijäiseksi, niin avot! Ja toisekseen, ei varhaiskasvatukseen panostaminen pelasta meitä nykyisestä talousahdingosta millään tavalla. Varhaiskasvatuksen tulokset kun alkaa realisoitua aikaisintaan, joskus 20 tai 25 vuoden kuluttua. Ei meillä yksinkertaisesti ole aikaa odottaa niin pitkään, eikä ole muutenkaan reilua lyödä taakkaa kansantalouden pelastamisesta nyt tarhassa olevien tai jopa syntymättömien ikäluokkien harteille. Pahimmassa tapauksessa seuraava lama iskee just sopivaan paikkaan, jolloin isona riskinä on taas yksi laman syrjäyttämä sukupolvi, kuten viimeisen 10 vuoden aikana työelämään siirtyvälle sukupolvelle kävi. Nyt pitää eritoten valtionhoitaja ja talouskuripuolueena tunnetun kokoomuksen nostaa johtajaksi taluttamaan sokeita ja lopettaa kaikki flirttailu julkisten menojen kasvattamisesta. Kokoomuksen kohdalla tiukan talouskuripolitiikan pitää olla lähtökohta. Sellainen poliittinen fysiikan laki, jota ei voi horjuttaa matemaattisesti lahjattomien sosialistien hypoteeseilla loputtomasta velkaelvytyksestä ja julkisen sektorin perässään vetämästä kansantaloudesta. Julkisen talouden tasapainottamisen täytyy olla kokoomuksen ensimmäinen ja tärkein teema. Sellainen aatteellinen kruununjalokivi, jonka painolasti kannetaan ylpeinä ja selkä suorana, vaikka se näkyisikin kannatuksen väliaikaisena laskuna. Koska jonkun se homma on hoidettava, muuten tämä homma menee aivan läskiksi. Ja sitten ollaan kansainvälisen valuuttarahaston talutusnuorassa. Kyllä varmaan tulevat sukupolvet sitten muistelee oikein hyvällä. Vähän niin kuin Kreikan nuoriso varmasti kiittelee tällä hetkellä oman poliittisen johtonsa viisautta ja kaukanäköisyyttä. Vai mitä luulette? Kun kukaan ei kuitenkaan halua tällaista perintöä jälkeensä jättää, niin miksi kaikki kuitenkin tekee politiikkaa, joka realistisesti ei voi muuhun lopputulokseen johtaa? Ihan niin kuin ne verot tai ne rahat olisivat valtion rahoja, eivät ole. Ne on ihmisten rahoja. Me haluamme ottaa niistä mahdollisimman vähän, jotta heidän kannattaa tehdä töitä. Siis voi Jeesus! Että mä olin onnesta soikeena, kun Orpo tokas nää eduskunnassa 2 kuukautta sitten. Se ohikiitävä hetken meinas aivan sydän pakahtua, kun meidän puoluejohto tekee julkisesti näin realistisen ja vapausaatetta syleilevän talouspoliittisen lausunnon. Ja nyt sitten alkaa taas näyttää sille, että kuitenkin vaalivuoteen valmistautuminen tarkoittaa kaiken vetämiseen vessanpöntöstä alas yhdellä huuhtasulla. Vips vaan, sinne meni niinku mummo vainaa talakkuna puuro. Mulle ei sinällä ole mitään sitä vastaan, että varhaiskasvatuksen maksuttomuutta laajennetaan. Mutta jos sellaista ehdottaa, varsinkin julkisen sektori edelleen velkaantuessa rajusti, niin sitten täytyy kyllä kertoa, että mistä muualta se raha säästetään. Vaikka tää on vanhan toistamista, niin mä muistutan silti kaikkia vielä kerran, että talous kasvaa nyt ennätysvauhtia, mutta silti tulee turskaa 3 miljardia euroa ensi vuonnakin. Miettikää nyt oikeesti. Nyt on taloudellisesti tämän lopuillaan olevan vuosikymmenen paras vuosi, eikä velkaantumista saada edes merkittävästi hidastettua. Ja silti just kukaan ei tunnu uskaltavaa sanoa ääneen, että meidän julkinen sektori on liian iso ja sitä pitää karsia merkittävästi. Miksi ei? Eikä niitä äänestäjien sieluja tosiaan saa muuten kuin ostamalla ne tulevien sukupolvien piikki otetulla velalla. En suostu uskoa, en todellakaan. Ei voi olla niin, että tätä vaalipeliä aletaan pelaamaan jo nyt ja ainoana pelivälineenä on taas kerran veronmaksajan lompakko. Ei se ole oikeudenmukaista eikä vastuullista. Tätä taktiikkaa on kuitenkin suomalaisessa politiikassa käytetty jo vuosikymmeniä ja osaksi myös sen takia julkisen sektorin velka on 10 vuodessa tuplaantunut 65 miljardista 136 miljardia euroa. Samalla verojen määrä on räjähtänyt käsiin. Vuonna 2000 suomalaisilta verotettiin 62 miljardia euroa. Lama alkaessa vuonna 2009 verotettiin 74 miljardia ja viime vuonna huimat 95 miljardia euroa.
Suomen kokonaisveroaste on noin 10% OECD-maiden keskiarvoa ylempänä, ja esimerkiksi suomalaisen vasemmisto ihailemassa Justin Trudeau Kanadassa kokonaisveroaste on yli 12% Suomea pienempi. Meillä tultaisi aivan helposti vähemmälläkin verotuksella toimeen, jos tästä maasta löytyisi poliitikoilta vaan tarpeeksi rohkeutta vaatia tuhlaamisen lopettamista ja omille eturyhmille suunniteltujen tulonsiirtohimmeleiden purkamista. Suomalaisten äänestäjien, eli teidän, on kerta kaikkiaan ruvettava vaatimaan menonlisäyksiä ehdottavilta poliitikoilta yksityiskohtaisia ja aukottomia selvityksiä siitä, mistä ne rahat revitään. Ja saahanko niillä oikeasti aikaa sellaista hyvää, että se ehdotus voidaan perustellusti hyväksyä. Ja jokainen, joka ei pysty kantansa kunnolla perustelemaan, valellaan tervalla ja höyhenillä ja viedään kotikylän torille häpeä paaluun. Koska tällainen hikikomori poliitikko joutuu luottaa mainonnassa pelkästään sosiaaliseen mediaan, niin mä arvostasin hirveästi. Jos sussa resonoi hyvässä tai pahassa, niin painasit tuosta peukkua ylös tai alaspäin, jakasit tämän video sosiaalisessa mediassa ja tulisit jatkaa juttelua vaikka Facebookissa tai tuossa kommenttikentässä alapuolella. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro.